sitten jatkuu Hämeenlinnan kirppikset ja vuorossa oli Kantolan kellari, joka oli siis Nastamestan vieressä sama rakennus. Ja täältä löytyy heti PlayStation 5 vähän NRiä. No, sen verran vanhempaa, mutta ihan ok hintainen. Russia ja tämmöistä perus DVDtä. Hirveät määrät. Sieltä löytyy lisää paljon vuokra DVDtä nähtävästi. Ja siellä ei oikeastaan paljon muuta ollutkaan. No sitten on pientä boksia, mutta sen jälkeen DVDtä paljonkin. Ja sieltä täytyy vilkaista taas Simpsonit. Se oli 8 eurolla toi kausi. Pikkusen kovempaa hintaa kuin muualla. Ja siinä taas peruslastenleffaa, pikkusen rentoruusu VHS ja muutamat DVDt. Ja sieltä taas muutamaa DVDtä lisää. Aika lailla kaikki oli ilmeisesti siinä vieressä sitten myynnissä. Täällä oli vähän julisteita myös myynnissä. Ihan hauska tommonen. Siellä voisi katsoa mitä ei kaikkea julisteita on ja sitten ne julisteet sai napata siitä vierestä noilla koodella. Mutta ihan hauska, että löytyy myös Aimo-annos leffajulistetta, jos nyt haluat itsellesi leffajulisteita. Ja 5 kappale oli. Ja paljon DVDtä lisää. Mutta siis kuten olin sanomassa, niin aiemmalla videolla, kun käytiin tuolla Nastamesta kirppiksellä, joka oli siis viereinen rakennus, niin sanotaan, että suurin osa DVDstä ilmeisesti viety sinne. Sitten täältä löytyy sarjabokseja taas CSI:ta, CSI Miamia, 4 euroa kausi. Ihan kiva hinta, jos haluaa itselleen. No siellä oli vähän sinistä, oli Avengersia ja sitten siellä oli jostain syystä sekaisin myös mangaa ja Akuankan taskukirjoja ja kaikki nämä sekaisin näiden leffojen kanssa. Ja siellä myös paljon vuokrapoistoleffoja myöskin. Avengersia siellä, Infinity Waria esimerkiksi, mutta nämä oli kaikki semmoisia, mitä meikäläisellä tietty jo kokoelmassa on. Sieltä löytyy vähän bokseja taas ja muuta. Ja sitten täällä oli muutamat Blu-rayt, kuten Amazing Spider-Man ja 5 euroa, vähän kova hinta, jos miettii kirppikseltä. Ja ei sielläkään oikein mitään löydy. Siellä taas pikkusen Deadpool 2 ja 5 euroa ja Guardians of the Galaxy 5 euroa ja sitten ne on DVD, Tower of Deathia ja Family kaikin siellä ja sitten mä katson aina pikaseen, että onko noissa laserdiskejä mukana. Sitten oli tämmöisiä valmispaketti ja täällä oli sitten erikseen vielä myös bokseja. Toki noikin löytyy ennestään jo. Siellä taas ihan perus DVDtä. Aimo-annos. Ja täältä löytyy tämmönen, mä olin että wow, hieno Marvel-juttu. Siis tuli tämmönen palapeli. Nyt se hiton kuva oli pelkkä pahvi, mistä pyydettiin joku 5 euroa, mitä mä sillä pahvillakaan sitten teen. Joo, ja täällä oli taas sitten Aimo-annos perus DVDtä. Tää on tosi nopeasti aina kuvattu, kun ei siellä oikein ollut mitään. Jostain syystä kummelin kultakuumeen tämmöiset, missä oli itse kirjoitettu noihin DVD-koteloihin, mitä löytyy. No sitten kirppis Portobello, joka oli muutama 100 metriä sitten tuosta äskisestä. Eli ihan hauskaa, että siinä oli niin kilometrin sisällä varmaan 4 kirpputoria. Mentiin katsomaan, että mitä täältä löytyy, kun äskiseltä ei löytynyt sitten mitään. Täällä taas vähän CSI:ta, Sex and the Cityä ja niin kuin ihan tämmöistä perus DVDtä. Aimo-annos, mitkä ei oikeastaan koskaan itseä mitenkään kiinnosta. Siellä oli Sons of Anarchy esimerkiksi ja aina hyvä pikkusen vilkasta niistä, että onko niillä jotain hyviä hintoja. Sitten tätä perus DVDtä Aimo-annos sieltä ja välillä vähän sarjabokseja mukana. Siinä oli Band of Brothers 7 euroa. No ihan ok hintainen. Siellä taas Sons of Anarchy, Dexteria, Grey's Anatomiaa ja taas Aimo-annos lasten DVDtä. Sitä löytyy aina. No sitten me vaihdettiin taas eteenpäin ja tää oli ilmeisesti sitten Vanajan kulma niminen kirpputori, johon sitten suunnattiin. Ja tää tosiaan oli taas siitä sitten joku, oliko se 500
metriä, eli aika lähellä kaikki nämä oli. Sieltä löytyi sormustenherrat, oli teipattu kiinni, että saa kaikki kerralla. Due datea ja sitten noin jotain ihan karaoke- ja iskelmän DVDtä ja tollasta. Ja sitten on taas kasa DVDtä, mutta aika perus Expendablesia ja Vantage Pointteja oli aika monessakin paikkaa, vähän minä ja Morrisonia ja kolmas Aalto Hancockia. Ja täällä taas jatkuu perus DVDt. Tää oli oikeesti kans vähän semmonen kirppis, että ei täällä hirveästi löydy leffapokkareita. No niin, se vähän Ricky Martinin levyä joukossa. Ja sitten taas perus Münchenit ja Bondit sieltä. Sitten oli tämmöisiä tyylikkäitä Marilyn tauluja. Kuvasin nekin, koska aina ihan hauska, että löytyy tollasen, jos leffa halutaan luu. No sitten oli, mä katsoin, että hirveän määrä leffoja. Siinä olikin ensinnäkin paljon CDtä. Sitten oli paljon tämmöistä lasten DVDtä. Aimoannos, jos haluaa. Sitten oli Paresta taas ja Hangoverit ja X-Menit ja tämmöistä aika perus DVDtä myöskin. Ja kuten mä oon aina sanonut näillä videoilla, niin mä ostan nykyään tosi harvoin DVDtä. Että kyllä se Blu-ray tai 4K on se, mitä tulee ostettua. Että jotain vanhoja saattaa löytyä semmoisia, mitä ei ehkä muuten löydy tai on harvinaista, niin tulee ostettu ehkä DVDlle. Täällä oli sitten pikkusen Blu-rayta, vähän oli Marvelia sentään ja pikkusen Happy Feetia, Bone Boot, hyvä leffa. Ja sieltä sitten löytyy Johnny Englishtä ja muuta. Ihan hyvä tommonen alle €2. DVDt oli, siellä oli vähän Marvelia siellä sitten Avengers Age of Ultron Blu-raylle ja sitten taas DVDtä. Aimo-annos sieltä löytyy. Ja ihan ok siis, ja varmasti jos tykkäätte ostella itsellenne myös DVDtä, niin näistä saattaa löytyä ihan hyvät määrät. Siellä oli muita leffakeräilijöitä selvästi ostelulla, esimerkiksi Nastamestassa törmättiin ja sitten aiemmin Forssassa, ja he osteli paljon DVDtä selvästikin. Ja jos te nyt satutte katsomaan tätä, tunnistitte meikäläisen esimerkiksi tuolta, niin laittakaa he kommenttia, mitä te löysitte näistä kirpputoreista ja oliko sellaista. Piti vähän vilkaista Sami Hedbergia myös, koska meikäläinen tykkää, mutta mulla oikeastaan on kaikki Sami Hedbergin DVD tai Blu-rayt, mitä on tullut. Noita hänen keikkataltiointeja. Ja siellä tosiaan löytyy sitten myös noita DVD-bokseja paljolti, mikä on ihan hyvä, jos haluaa ostaa siis sarjabokseja, jos haluaa sarjoja ostaa kokoelman, mutta sanotaan, että tässä oli kaikki varmaan sarjoja, mitä mulla löytyy hyllystä. Sitten oli tehty tämä perus, että on jossain banaanilaatikossa tai muualla lattian tasolla. Siellä oli useampi, jos haluaa oikein ruveta penkomaan, mutta nämä on ne DVDt, en mä yleensä niitä lähde penkomaan ees. Mä pikaisen selasin läpi, onko jotain mielenkiintoista, mutta ei näissä oikein koskaan mitään sellaista itselle kiinnostavaa niinkään löydy. Jos jaksaa, on aikaa, niin totta kai me taas haluttiin mennä seuraavaan. No niin, sitten oli sololeffa, Steelbook, Blu-ray, 10 €. Ja tätä mä miettisin, että tämä voisi olla semmoinen, minkä voisi ostaa. Mulla ei tätä Steelbookina ole. Saa vähän lisää Star Wars-kokoelmaa. Sitten oli Castle Rockia, Pompei-leffa, X-Menit, Knock at the Cabin. Tämä oli tällainen hauska pikkuboksi tuolla kaiken takan piilossa, ettei meinannut edes ensi huomata. Ja sitten oli jotain DVDtä taas tuolla ja sitten sieltä vähän bokseja ja sarjabokseja ja näin poispäin. Belle ja Sebastian ei edes mitään tietoa, mikä se oli. Ja sitten löytyy taas aimanos lisää. Siellä oli vähän Wii-pelejä joukossa tai jotain musiikki-DVDtä ja muuta. Sitten oli taas lisää perähyllyltä tämmönen aimoannos DVDtä, Gossip Girlia ja Homelandia ja muuta, mutta on tässä ihan peruskamana. Sitten jostain syystä DVD-elokuvia
50 senttiä kappale ilman koteloa. Mun olisin tämän pistetty tämmöiseen muovitaskuun tai tällaiseen, niin ihan ok. Mä nyt vähän näytin tossa pikaisen vaan kameralle, että mitä siellä oli. En todellakaan aikonut ostaa, mutta joku mulle näytti just joltain kirpputorilta kuvaa, missä oli myynnissä DVDt ilman mitään koteloa, mitään edes suojamuovia, mikä on sitten jo aika kaameeta. Eteenpäin siellä oli taas jotain perus DVDt ja leffaa. Sitten oli ihan hauska, että oli tommonen julisteseinä siellä. Sitten me vaihdettiin Kirpputorin Loitsuun, jossa käytiin sitten myös katsomassa. Eli me otettiin aimoannos, ihan vaan kirjoitettiin Google Mapsiin kirpputorit ja katseltiin, mitä kirpputoria Hämeenlinnalta löytyy. Ja käytiin läpi siellä vähän. Ja täältä löytyi sitten vähän PS4-pelejä. Taas ne perus DVDt, mielensä pahoittajia, vähän Beethoven. Ja sitten oli Pleikkari 2 pelejä. Mä mietin hetken Bladea, koska se on Marvel-peli. Olisi saanut kokoelmaa, mutta se oli aika huonossa kunnossa. Niin kuin tietty moni Pleikka 2 peli onkin. Vähän siellä Simpsoneita taas ja Hobbit-leffaa. Ja ihan tyylikäs tuo julkaisu. Mulla tietty se itselläni oli jo. Ja vähän Predatorsia, pari perus VHS. Ja sitten löytyi, tätä mä jäin katsomaan, mikä ihme, tähän se puuttuu niin kuin jotain levyjä selvästi. Ja sitten löytyi taas Onnelia Annelia, vähän lasten leffaa Blu-raylla, ristoräppääjää, lisää ristoräppääjää, Trollsia ja Frozen. Ja ihan hauska, että on Blu-raylla. Lasten leffat yleensä DVDllä, ne on niin naarmuset, ei edes kannata kurkata, ellei jotain oikein kiinnostavaa olisi sitten. Ja siellä sitten taas aimannos Simpsoneita ja muuta perus DVDtä. Sellainen pikainen vilkaisu vaan sinne, mitä löytyy se Länne-dokkaria taas DVDllä. Aiemmalla Kirpputorilla niitä oli Blu-rayllakin useammassakin. Ja sitten siellä vähän piti vilkaista taas Simpsoneita, että onko siellä mikä hinta oli 3 euroa per kausi. Sanoisin, että ihan kiva hinta. 3 eurolla niitä sitten voisi ostella, jos haluaa hyllyyn. Oli Battlestar Galacticaa, tätä uudempaa sarjaa esimerkiksi ja DVDllä ja sitten sitä sarjan lopetuselokuvia tai niitä, mitä tuli myöskin. Ja siellä perusleffaa vähän musiikki-DVDtä myöskin joukossa ja siellä taas aimannos kaikennäköistä perus DVDtä. Ja lastenleffoja löytyy joka Kirpputoreilta, mutta hauskaa tommosia pikkuruisia määriä aina johonkin koriin heitetty, tuollatti koripoikittain ja sinne vähän leffoja ja silti viereenkin laitettu ja aikamoista oli. Täällä oli kirjojen joukossa sitten vielä pikkumäärä DVDtä mukana. Tämmönen yksi pikkunen pino leffaa myös siellä jossain hyllyllä. Sitten täällä perällä oli tämmönen DVDt -50. Muistuta kassaa, kiitos. No se on ihan hyvä aina muistuttaa, jos ei sitä automaattisesti saa. Ja siellä nyt katsoin, siellä oli Cliff Richardsiakin. Nonni, kiva CD-boksi. Mutta sitten tuolta tämmöisiä perus DVDtä ja just semmonen, että hyllyt melko tyhjiä. No sit vaihdettiin Vaikka et mitä Kirpputorille. Niillä on ainakin tosi tyylikäs logo. Vaikka et mitä. Mukava tommonen Back to the Future-mainen logo. Mutta oliko siellä vaikka ja mitä? Sitä lähdettiin katsomaan. Sandlerin Luumurskaaja. Nonni, Entourage-boksia vähän siellä. Piru hyvä sarja. Siellä oli vähän Potter-kirjaa, NYPD Blueta, vähän Pleikka 4 peliä joukossa, Pleikka 3:llekin Call of Duty ja sieltä sitten taas kasa perus DVDtä siellä myöskin. Paljon kotimaista on vähän myös Blu-raylle, Veljeni Vartijaa ja siellä oli Back to the Future, mielenkiintoinen hintalappu siellä, kaveri sitä näytti ja sieltä lähti äkkiä Blu-rayta, löytyykö siellä jotakin kiinnostavaa, hypnotisoija. Joo, ja sieltä sitten The Wife. Tätä mä miettisin, että olisi voinut sinänsä ihan ostaa. Kiinnostaa tuo leffa, en ole sitä nähnyt. Vähän
myöskin ja noita perus VHS:iä. Sitten oli PSPlle. Mä en luullut, että taas leffa, mutta tää olikin siitä tehty peli ilmeisesti. Ja Queen's Gambit lautapeli. Mutta Queen's Gambithän on shakkia. Se on shakki TV-sarja Netflixille ja siinä pelataan shakkia. Queen's Gambit on vaan eräs shakki pelityyli, niin oli ihan jännä, että oli erikseen nimellä lautapeli. Siinä on jotain shakkinappuloita ja sitten oli semmosia ihme pikkunappuloita, en tiedä yhtään. Ja siellä sitten taas vähän Blu-raytä, vähän DVDtä, lasten leffaa, Wallanderia, Due Datea ja Desperate Housewifea. Oli muuten yllättävän monessa kirppiksellä myös niitä myynnissä. Siellä sitten perus Sex and the City ja Side Effectia ja muuta. Ja siellä oli vieressä myös isäntä ja emäntä pelejä ja muuta kaikkea. Pelejä, pikkusen Blu-raytä myös siellä DVD-joukossa. Ja sitten on pikkukori, missä taas vähän DVDtä, tää legendaarinen tiikeri. Ja nämä oli vähän semmosia oikeastaan, että mua alkoi kyllästyttämään nää, kun ei näissä kirpputoreilta oikein löytynyt mitään, niin sitten mä vaan selasin pikaisen läpi ja vähän kuvasin siinä sitten samalla videoni. Näkee semmoisen pikkusen. Mä yritin kaikki kuvata, mitä niistä löytyi leffat, mutta eipä siellä paljon ollut. Sitten oli Pikkukirppis-niminen Pikkukirppis, jossa sitten käytiin myös kääntymässä. Siellä muutamia leffoja löytyi, ei oikeastaan hirveä määrä. Henkilökuntaa siellä oli varmaan 4 ihmistä järjestelemässä hyllyjä ja asiakkaana vaan me. Eli henkilökunta oli hitosti enemmän kuin asiakkaita. Mutta ei, DVDt on, tai siis leffat on viety selvästi johonkin ihan muualle, koska täällä ei sellaisia ollut kuin ihan muutamia perusleffoja. No Blu-rayta vähän. Pari kappaletta heinäyttävilti tossuja, My Big Fat Greek Weddingia ja muuta sitten DVDtä. Mutta kuten sanottu, tämmönen pikkukirppiskin, niin mä kuvasin sentään kaikki leffat, mitä sieltä löytyy. No sitten oli yksi, mitä piti vielä tähän laittaa, eli käytiin syömässä Millers PPQ:ssa, koska me kaverin kanssa rakastetaan PPQ-ruokaa. Ja täällä Turun seudulla Salossa on JJ's Barbecue, missä me tykätään käydä. Ja Millers, jota on kehuttu todella paljon, niin se oli se yksi myös kohokohta, mihin me haluttiin tällä reissulla mennä. Vähän syömään PPQ-ruokaa. Ja ai että miten mahtavaa ruokaa siellä olikaan. Me luonnollisesti tykästyttiin kaverin kanssa. Tämä ei liity leffoihin, mutta mä halusin tän tähän loppuun laittaa. Kattokaa nyt minkä näköistä. Ai että mitä dippejä. Siellä oli saideja. Ihan hirveä määrä. Mä otin tämmöisen 5 sidea ja 5 lihaa. Niin sanotaan, että ne lihat ja siihen olisi 2 sidea ehkä liittänyt ihan hirveä määrä. Eihän meikäläinen jaksanut edes kaikkea syödä. Liha oli ihan hyvä määrä. Sideja olisi riittänyt oikeasti 2. Ja nyt myös koodilla LEFFAHULLU saat 10% alennuksen kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-raytä, osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa ja tosiaan koodilla LEFFAHULLU yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja. Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pidit kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa. Esimerkiksi
tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaaja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.